Pomo baska. Artillery ready for orders. Awaiting coordinates. Ready the zone. Firing for full effect. Target zone locked. Taking bait. Paratroopers descending. Enemy capturing A. Artillery ready for orders. Awaiting coordinates. Coordinates confirmed. Firing on target. Flight
Sen toi tuli. Jää se peli. Näkyy Ville. Noo. Haluatko siirtää mut? En. No niin, kato. Palvelu pelaa. Kun siirrettiin. Ollaanko Snapchatissa? Mitä Snapchatista haluat? Olisit herra Jesu laittaa viesti jossain muualla, kun vittu Snapchatissa. Olisit video laittaa Discordissa. Niin, tai Steamissa, tai missä vaan. Ei Discordi vittu, muuhun ei kannatti ottaa yhteyttä Discordissa. Joku vittu cheataa ihan täysin täällä. Siis ihan missä vaan, paitsi tähän puhelimeen. Joo. Puhelin osaa sängillä, kun mä tuun tähän koneelle. Syks vasta. Tuu Ville tänne. Moro tulin käymään, moro tulin. Moraa sua perseeseen! Perse pystyssä. Mä oon väkivaltainen. Kuasini! Mitä vittua? Mä kuolin. Mitä toi tekee? Sä näet sama. Joo. Nasko. Mitä vi... Joo! Mä vielä katoin mun perseen, mut siellä se oli sitten. Joo. Aika jumala. Mitä vittu kämppi jossain vitu mökissä vai liekkihaulikolla siellä? Kill me. Get knifed. Rain hell. Haistakaa perse. Morasin. Ja näin. Ohi! Siitä.